Mitä tulee mieleen, kun puhutaan Bosman yrityksestä? Pesee muut yritykset. Tullaan taas pieni. Joo, kyllä ehdottomasti niin pesee muut yritykset. Oho! Watchmen, se pesee muut yritykset. Sen. Joonas tulee mieleen. Watchmen pesee muita yrityksiä. Yrityksestä. Voisin ne allekirjoittaa. Terve. Mitä teille tulee mieleen, kun puhutaan Bosman yrityksestä? Haluatko ottaa toisen oton? Tää vähän Mitä teille tulee mieleen Bosman yrityksestä? Watchmen pesee muut yritykset. Helvetin muista. Mitä mieleen Bosman yrityksestä? Pesujuttu. Sano nyt jotain, Mikko. Watchmen pesee muut yritykset. No, Ai onko teillä? nyt meni niin huonosti tuo mun. Lopeta. Mikä on paras kesäjuoma? Ei. Mikä on paras kesäjuoma? Mikä on paras kesäjuoma? Pontikka. Hyvä pontikka. Mieleen, kun puhutaan Bosman yrityksestä. Joo, kyllä se on ehdottomasti matot, missä on mun naamankuvia, niin joku tämmönen iso halli täynnä niitä. Että ehdottaisin, että käydään vaikka sitten tilalla läpi tuo. Ehdottomasti. Sä oot hyvä, sä saat sen pois päältä aika näppärästi. Vittu kun ei tää... Ai tuosta! Joo!